Aamulla mä herään. Ikävä kyllä, kello 6 olisi arki tai viikonloppu. Pikkusen aamupalaa siitä ja konttorille mä tulen noin 8:30 välillä. Töissä ollaan töissä ja se painetaan täysillä ja vapaa-ajana tehdään sitten jotain muuta. Me tarjosimme heille, että meiltä löytyy nyt myös saattokaapelit näihin heidän teollisuustarpeisiin ja elintarvikekelpoiset saattolämmitysjärjestelmät kokonaisuudessaan. Suklaa vaatii tietyn lämpötilan, että se kulkee siellä putkessa. Jokainen tietää, minkä näköinen suklaalevy on ja se ei oikein siellä putkessa taho liikkua. Suklaahan on yksi lempiherkkuja. Tuskastuttaahan se, kun tavara seisoo putkissa. Samanlaista asiakaspalvelua se tekee se kauneushoitolanpitäjä kuin pistesarjatkin. Asiakas aina mielessä ja asiakkaan eduksi sitä tehdään. Pistesarjoilla me haluamme hemmotella myös asiakkaitamme.